Hei Satu, miksi karaoke? No kuule Lauri, pari vuotta sitten mä olin Oulussa ja mulla tuli ihan hirveä hinku päästä laulaa karaoke. Mä en ollut siis ikinä laulanut karaoke. Joo. Ja keräsin kaiken rohkeuteni ja siis mua jännitti ihan kauheasti. Ja menin tohon Oulun keskustan erääseen karaokebaariin ja lauloin siinä sitten yhden laulun. Ja se oli jotenkin tosi huima saavutus mun mielestä itseltäni, koska mua jännitti ihan kauheasti. Ja siitä rupesi tulemaan semmosia vaan tunnelmia itselle sitten sen jälkeen, että ei vitsi, tässä on niinku karaokeissa on tosi paljon kaikkea jotenkin tunnetta mukana. Että oispa tosi kiva tehdä nykytanssiteos, mikä perustuu karaoke-maailmaan. Ja tässä ollaan. Tässä ollaan, ihana. Sano mulle, jos mä oon väärässä, mutta mulla on semmonen harhakuva, että karaokeissa yleensä lauletaan. Mutta sekö ei olekaan näin? No, näin vois kuvitella. Mutta siis meidän karaokeissa kyllä lauletaan myös, mutta meillä myös tanssitaan. Meillä nykytanssitaan. Kerropa mulle, mitä ne karaoke juttelee? Vai jutteleeko ne mitään? No tietenkin ne juttelee, vaikka mitä. Sä voit lukea sen tuolta Kalevan blogista, oikeasti. Mitä ne juttelee. Joo, oikeesti. Mahtavaa. Käypä kattoo. Mäpä käyn vilikäseen. No käy. Menneekö meininki villiksi? No menee aika villiksi. Välillä menee tosi villiksi ja sit välillä silleen vähemmän villiksi, mutta silleen asteikolla 0-10, niin kyllä on niinku välillä aina silleen tosi kymppiä. Toi ollenkaan tympiä. Jos mä tuon vaikka mun kaverin Markun katsomaan tätä showta, niin ymmärtääkö se ja saako se tästä mitä? No ihan varmasti. Jos Markku ymmärtää tuolla rotuaarilla, että onko ihmiset iloisia vai surullisia, onko niillä kiire vai ei, eli ihan tällaista kehon kieltä voi lukea, niin silloin ihan varmasti osaa lukea tätä teostakin. Eli tässä on nykytanssia, mutta mä voin luvata, että Markku tulee tykkäämään tästä. No tuohon loistavaa.